siitä edullisesti preeko sauvosekoot. Vittu kermapahto räjähtää katto, kun tuolla saatana. Preeko leivänpahdi. Vittu käristyneitä leipiä 24/7. Kone on tiellä nyt. Ylempänä niin ylemmäs koneella otettu, niin siinä on helpompi. No mitä vittua nyt? No niin, eli otetaanpas uudestaan vittu. Ja elikkä tuossa on nyt tietokone mulla. Tietokone on laitettu nyt siihen. Vähän ylemmäs laitan nyt ton koneen, tuossa on helpompi sitten sievelle, jos tarvii jotain näin. Ja siellä on sitten mikseri ja mikki. Tuolla on vieras mikki. Siinä on konnet ja nuo ja tuolla on muistitikku ja pikkurivi. Siellä on salaista materiaalia. Siellä on pornoa ja kaikkea. Pilviä ja kaikkea salaista. Potun salaista materiaalia. Tuolla on sitten fanipostit. Tuolla saatana rasiassa on fanipostit ja tuolla on sitten agenttikellot. Noihin mulle tullut aina ilmoitus, että kun tarvii lähteä velanperintä keekalle ja näin, niin noihin kelloihin tullut mulle ilmoitus sitten. Tuolla on sitten pillupoliisin valo on siellä ja jos ei pillupoliisin valo joutuu joskus laittamaan sitten päälle, kun tytöt on ollut tuumia. Joo, se on perjantai aamu ja kello on 6. Kello on jo 6. Lapset herätkää. Ilona ja Siiri. Pimpit peskää. Nähdään se, kun aamu alkaa. Aamu alkaa lenkillä. No on se kyllä hyvä olla. Kyllä se on niinku siipet olisi tullut takaisin selkkä, kun tuli nämä urheiluhommat takaisin nyt ja kyllä se tuo. Jokuhan mulle sanoi, että kahden kukkapan jälkeen niin mulle loppuu nämä. Ja sitten minä lopetan, niin minä sanoin, että jos joku nyt semmoisessa kuvitelmissa on, että mulla kahden kukkapan rennun jälkeen nämä hommat loppu, niin aika, täytyy sanoa, että on aika paska teoria. Minä sanon, että se, että mulla nyt urheilu jäisi pois, se vaatii se, että mulla katkii jalat ja käet. Sen se vaatti. Joo, se on illan perjantai-illan toinen lenkki. Aamulla tein tosiaan sen 6 aikaa sen ensimmäisen ja nyt suunnilleen 7 on illalla kello, että nyt tullaan toinen lenkki ja kylläpä se siinä päivä sitten hyvin pitkälle on. Ja eikö tässä juhannukseen tämän kummosempia taikoja tule tehtyä, että leppo on sitten loppuinta ja huomenaamuna taas lenkille ja tämä on juhannustanssi. Tämä on juhannustanssi. Tämä on juhannustanssi. Tittiriditti. Tämä on juhannustanssi. Tittiriditti. Tittiriditti. Persessä kasvaa kaisliikossa. Persessä kasvaa kaisliikossa. Karvanen perse huutaa kaisliikossa. Tittiriditti.
Vittu, sehän on tänne vasta perjantai. Elikkä ne oli ne eiliset pätkät. Minä mukaan lähdin perjantai aamulenkille, niin ne oli torstai. Se oli torstai, huomatta, että tänne on vasta perjantai. Tämä on perjantai nyt. Nyt lähtee perjantai. Tämä on toinen lenkki tälle päivälle. Ja torstaina oli eilen oli kanssa kaksi lenkkiä, mutta nyt minä menin päivisin jo sekaasi. Tai eipä se hattu mitään. Elikkä tännekö se nyt on virallisesti sitten juhannus. Juhannusaatto, vai mikä vittu se nyt on. Aivan vitu sama, saatana. Nyt lähettää lenkille, perkele. Olkoonpa vaikka vittu pääsiäinen. Perkele. No mikä sillä nyt pullo tipahtuu? Vesipullo. Nämä on hyviä, kato vyöllä. Nämä on käteviä, vyöllä on kolme tämmöistä pikkupulloa. Heinäkuussa minä varmaan ostan tähän GoProhon tuo ulkoisen miki ja sen saa sitten johonkin kaalukselta mihinkä tahan laitettua. Tai vaikka kullimpia. Ihan mihin vaan haluaa. Ja sitten varmaan syksyllä niin en tiedä elokuussa voi olla, että minä ostan sitten vielä toisen tuommoisen urheilukamera. Minä ostan varmaan sen Sonyn kamera. Minä haluan testata sitä Sonya. Tää Sonyn kameratakin on kehuttu, että eipä se haittaa, jos on toinen niin kamera. Onpahan sitten kamerata. Millä kuvaa. Siihen Sonyn, niin saa semmosen samaa, se käy se samaa mikki siihen. Ulkoinen mikki kuin GoPro on. Lähettäpäs taistelukorran kanssa käymään. Kävely. Taistelukoiraa. Odota. No niin. Bruno. Hän on Bruno. Hän on taistelukoiran maa. Hän on Bruno. Hän on Bruno. Hän on taistelukoiran verraton. Hän on Bruno. Ei pahasta. No ei. Tää toisten koirien pilluja. Hän haistaa toisten koirien pillun hajut. Lalalalalala. Lalalalala. No eläpä vejää. Aika saippuu alla, perse puhdistaa. Rallalalala. On aika pestä paskanen perse saippuu alla. Chippadepadepapai. Niin tulla Facebookissa sitten, niin mulla ei joku kaksi sivua, että tämä sivu on minun. Ja sitten tämä on minun oma Facebook. Siellä jotkut sanoo, että siellä on joku kolmas, en minä ole löytänyt, mutta nuo kaksi on vaan minun, että mitä muita ei mulla sivuja ole siellä. Että jos siellä jotain muita löytyy, niin ne on sitten kusetusta. Jotta feikki hommia, mutta nuo kaksi ainoastaan, missä muualla minä en siellä ole. Moikka kaikki! Perjantai pulukassa ja nyt on raakkeen olo tuas. Kyllä se tullut aina reenijäläkkeen, kyllä semmonen raakke ja hyvä olo. Vähän niinku nainen niin jäläkke, niin samanlainen semmonen harmoninen olo. Tuli mieleen, kun siellä tupeeko, niin se kun on se iso tapahtuma, sitten YouTube-tapahtuma, siellä pitäisi olla aikuisille sitten semmonen rakentua semmonen kloriholealue. Kloriholealue ja siellä on sitten niitä seiniä ja reikiä ja sinne voisi työntää kikkeliä ja toisella puolella sitten olisi, kun joku olisi imemässä. Hän taas nyt 19. päivä olla sitten se Oulun miitti. Heinäkuussa varmaan tulee, jos kyytihommat ja tuommoiset sitten järjestyy ja pitää koettua aattoa suoha tuoda sinne. Onhan tässä Iisalmessa nyt se Aaro ja nämä ketkä liikkuu, mutta kyllä sinne varmaan kyyti sitten järjestyy ja näin poispäin. Mutta eikö tässä tämän kummosempia.
tämän kummosempia ole. Oi kaunis kesän kukkanen. Minä tunnen sinun hajun. Sinä tuoksut kesälle. No vittu, nyt lähettää helvettiin täältä. Saatana.